Lukon päävalmentaja Jukka Jalonen, minkälaisin eväin tämän illan otteluun? Voitto mielessä tietenkin, se vaatii erittäin hyvää peliä, koska vastassa on yksi Euroopan parhaista joukkueista. Sulta puuttuu rivistöistä muutama tärkeä mies, ketkä? No meiltä puuttuu Tiilikainen, Varvio, Humenjuk, Hulsson, mutta ei niin tärkeitä kavereita kuitenkaan, etteikö löytyisi paikkaajakin. Katsotaan erätaululla, missä mennään. Kiitti. Joo, kiitti. Rafael Eerola, minkälainen ensimmäinen erä? No, vauhdilta on ihan semmoinen, mun mielestä vauhdikas erä. Ne tulee aika kova, tai toi niiden taktiikka on semmoinen, että se on aika paha pelaa, mutta toi noin, kyllä vauhti tuntuu olevan, mutta pikkusen ainakin itse, niin jalat tuntuu, että ei oikein. On tullut sen verran pelattua tässä nyt kuitenkin, niin vähän vaikea tuntuu, mutta toivotaan, että lähtee siitä nyt. Rauno Mokka, aikamoisia tuulia puhallellut Lukon rivistöissä viime aikoina. Miltä nyt peli näyttää? No kyllä kai se niin kuin yleisökin on reagoinut, että on enemmän aktiivista peliä, että nyt niin kuin tavallaan ei puolusteta niin paljon tai puolustetaan toisella tavalla, eli on aggressiivittu pelissä mukana ja kyllä se ehkä näille, sanotaan se Fredin pelityyli varmasti olisi ehkä sopinut paremmin kokeneemmille kavereille, että kyllä nuorissa kavereissa, jos olisi sitä virtaa ja paloa, niin kyllä tavallaan sen jäi hyödyntämättä ja nyt sitä nyt sitten kaverit saa käyttää, mutta toisaalta tämä niin kuin väsyttää varmasti kavereita enemmän, kun on tämmöisiä tiukkoja putkia. Nytkin on ollut 5 peliä käytännössä 8 päivän aikana. Jarkko Varvio, jälleen nivusvamma ja sama ongelma edelleen. No joo, että se on nyt tuossa vajaan kuukauden ollut, että se on vähän semmoinen homma noiden nivusien kanssa, että ei tässä oikein taukoa parannella niitä, että se on aina tänään hyvä ja huomenna huono, että se on tällain mennään tätä nyt. Niin sulla on oma joukkuekin kuitenkin tuossa koko ajan mukana kuviossa, se on aika tärkeä osa sun jääkiekkoilijan uras tällä hetkellä. Totta kai joo, että ei sitäkään haluaisi jättää väliin, niin kun ei tietenkään mitään peliä haluaisi jättää väliin. Että Jari Laiho, se näyttää nyt siltä, että se päättyy Euroopan liiga tuohon. Kyllä se nyt päättyy meidän osalta tähän. Et pienet teoreettiset saumat ehkä oli tänään vielä, mutta tämä peli olisi tietysti pitänyt voittaa. Ja sittenkin niin muiden apu oli tällä kertaa, niitä olisi liian paljon tarvittu tällä kertaa. Miltä tuo Euroopan liiga näytti sinun silmin katsoen? No, tämä on ihan varmasti tulevaisuuden liiga ja kaikin puolin, kaikki Euroopan liiga sinänsä näyttää ihan hyvältä, mutta meille se nyt tähän vuoden aikaan oli liian paljon, koska ei toi peli ruvennut käymään ja tuli näitä vaikeuksia, joukkue aika paljon muuttunut ja ehkä tällä kertaa oltiin kuitenkin väärä joukkue siinä liigassa.